Jesuis Esko Valtaoja. Afrikassa on pari valtiota, itse asiassa kaksi valtiota, joiden nimi pohjautuu latinan kielen kantasanaan, joka tarkoittaa mustaa. Toinen niistä päättyy kirjaimiin ger ja toinen gerja. Me vaan kysymme, milloin tämä rasistisen kärsimyskuvaston revittely loppuu ja nuoren maiden nimet vaihdetaan rasistisina. Sana ylös naapurit, tämä on 23 minuuttia. Ehkä sitten kun Biafra tekee paluun, googlatkaa jos ette tiedä. Tänään keskustellaan tähtitieteilijästä, kaljusta sellaisesta sekä kurditaustaisesta naisoletetusta ja heidän kiivasta kohtaamisestaan Yleisradion Sannikka-ohjelmassa. We are woke as fuck, hän on Heikele, minä olen Koskelo. Ja muuten, sellainen juttu tähän alkuun, että jos olette huomannut, niin meistä on tullut pikkuhiljaa vähän äänekkäämpiä. Eli tietyllä tavalla, vaikka tässä nyt itse revitellään, niin jotain tractionia on saatu aikaiseksi. Noin niin kuin vuoden alusta olemme kasvaneet. Mitä me laskettiin? Siis tyyliin 18-kertaiseksi. 40-kertaisen yleisö taisi olla. Joo, nyt on jo yli puoli miljoonaa teitä striimaa ja katsoja ja kuuntelijaa kuukaudessa. Kiitos siitä, mutta se aiheuttaa meille myös tarpeita, kun organisaatio tuppaa kasvamaan. Ja nyt haussa on kaupallinen johtaja, eli suomeksi siis myyjä. Mutta siis ihan oikeasti vilpittömästi me tarvittaisiin nyt Arton kanssa sen verran tulitukea, että mikäli sieltä löytyy sellainen ihminen, jolla on mediamyynnin kokemusta mielellään menestyksekästä sellaista, niin otapas meihin yhteyttä. Jussi@23media.fi tai Arto@23media.fi. Jatketaan sillä siellä. Joo, ja sitten ei mitään sellaista, älkööt vaivautuko ketkään muut paitsi parhaat, joten jos te olette parhaita, niin tiedätte siitä. Priimaa etsitään. Joo, kyllä. Satuitko katsomaan livenä tätä Sannikan ohjelmaa, jossa Valtaoja ja Ebrahimi ottivat yhteen? Joo, satuin. Mä pelasin siis HJK:lla, mullahan on kausi menossa nyt uutta FIFAa, ja HJK on hirveä iskussa, pelaa nykyään Valioliigassa mun omassa mielikuvitusmaailmassa. Ja mullahan oli taustalla Sannikka siinä sitten porisemassa. Ja sen verran matsin tunnelmassa olin, että mä en kuulu sitä haastattelua heti, mutta sitten kun mä tulin takaisin siihen ruudun ääreen, niin Sannikka ties loppujuonossa kertoa, että tässä haastattelussa päädyttiin loukkaamaan toista, jonka jälkeen mä otin heti kaukosäätimen, mullahan on nauhoittava digiboksu. Suoraan vuodelta 99. Ei, se on tuoreempi, paljon, 2014 ainakin. Niin anywho, niin kelasin sitten näppäränä jätkänä suoraan herkkukohtaan. Ja voi veljet, sanon, että Sannikkaa veti jackpotin. Erittäin hyvä telkkari ja koin, että sain Yle Rahoille taas vastiketta tuossa ohjelman muodossa. Itsehän siis olin vähän myöhässä, mutta sitten mä huomasin, että jengi rupesi laittaa Twitteriin sellaisia viestejä, jossa oli tässä kapslokit päällä ja kirjoitusvirheitä. Nyt meni jollain tunteisiin ja sitten sieltä erotti yhden sanan Sannikka, niin saman tien menin sitten läppärillä Yle Areenaan ja katsoin sen ohjelman. Mm. Tuo sama kuin klonkkua kidutettiin siinä Sormusten herrassa, niin sieltä erottui kaiken huudon seasta vaan Shire Baggins. Ja totta. Okei. Siis jos ihmisellä on talk show -telkkarissa ja sä haluut sinne sähköä, niin kuin melkein käytännössä jokainen, jolla on talk show, no okei, tulee pari esimerkkiä mieleen, mitkä ei halua sähköä siihen, mutta anywho, niin se on aika yleistä. Niin tässä nyt tuli kyllä niin kuin 7 oikein kerralla. Ainoa miinuspuoli on se, että ilmeisesti molemmat vieraat koki jälkikäteen vierailu jollain tavalla vähän epämiellyttävänä. Ai. Eli se ei tietenkään aina onnistunut lopputulos, jos vieraat lähtee pahalla mielellä pois. Pitäisikö me katsoa sitten joku pätkän kaltainen? No mä meinasin, että katsotaan ihmeessä. Mutta siis noihän se on, ei omelettia voi tehdä rikkomatta muutamaa munaa, ja sehän tosiaan voi alkaa harmittamaan aika todenteolla. Hypätään suoraan kohtaan, josta ehkä se suurin kohu nousi. Eli ollaan koitetaan keskittyä siihen, mitä ihmiset oikeasti tekevät, ajattelevat ja tarkoittavat. Esimerkiksi tämä nyt tämä pahamainen N-sana, niin se on aivan eri juttu, jos sitä käyttää sitten tuolla siis joku sitten. Valtaa ja käyttää tätä pahamainesta N-sanaa. Tilassa, missä valkoinen ihminen niin kuin ruskean ihmisen vieressä kaksi kertaa käyttää se nyt pois, koska YouTuben algoritmi saattaa suuntaa. Mä haluan alustaa tämän. Tai
ensinnäkin ihan super järkyttävää, että mä oon tällaisessa tilassa, missä valkoinen ihminen niin kuin ruskean ihmisen vieressä kaksi kertaa käyttää tätä N-sanaa niin kuin ihan tahalleen. Niin tämä on musta ensinnäkin todella epämukava, todella epäsensitiivinen, turvaton tila tällä hetkellä. Että on tosi ikävää, että mä oon tässä tilassa, joudun tähän keskusteluun tällä tavalla. Mutta tämä on just se ongelman ydin, että vähätellään jatkuvasti niitä ihmisiä, joita satutaan, joita sorretaan. Ja sen takia me ei päästä näissä keskusteluissa koskaan eteenpäin, koska sulla on epämukava olla, koska sä et halua ottaa vastuuta ja sä et halua muokata sun tapoja tehdä asioita, koska etuoikeutettuna ihmisenä sä oot saanut todennäköisesti koko elämässä vaan tehdä asioita ilman, että sä joudut vastuuseen niistä. Toisin sanoen, toisin kuin minä esimerkiksi pienestä pitäen olen oppinut elämän maailmassa, jossa mä joudun jatkuvasti miettimään, mitä mä saan tehdä, mitä mä saan sanoa, mitä sanoja mä voin käyttää, mitä sanoja musta käytetään. Eli aika monta olettamusta siinä, mutta jos perataan nyt tätä kohtaa ensin. Mitäs hatseja? No siinä nyt triggeröidyttiin aika voimakkaasti. Joo. Tuo keskustelu jatkuu sitten sillä tavalla, että Valtoja sanoo, että konteksti merkkaa, ja se on oikeastaan se hänen pointtinsa tuossa. Joo. Ja Ebrahim on sitten eri mieltä, että kontekstilla ei ole väliä. Että sitä sanaa nyt ei vaan saa käyttää. Niin, ja sitä sanaa ei saa käyttää sen takia, että sä oot valkoinen ihminen, joka on saanut kaiken ilmaiseksi tässä elämässä, toisin kuin minä. No, mutta sehän olisi kontekstia. Mutta hän oli sitten mieltä, että missään kontekstissa sitä nyt ei saa käyttää. Mutta sitten kuitenkin aika aulisti jaettiin videoita, missä hän soittelee räppimusiikkia, missä sitten toistellaan kymmeniä kertoja sitä samaa sanaa, joten ilmeisesti kontekstilla kuitenkin onkin sitten väliä. Niin, oliko Yle X:n hommia, missä tätä äänsanaa nyt sitten huudella. Se mun täytyy sanoa kyllä Valtaojasta, että mä en tiedä, tekeekö hän tämän tahalteen, tämän provokaation, että hän nimenomaisesti tietää, että on tulee arka sana ja käyttää sitä silti, koska periaatteessa hänen pointtinsa tulisi ihan samalla lailla, jos hän vaan sanoisi pahamainen N-sana ja jättäisi sen niin kuin tämän paraatimuodon lausumatta. Mutta siinä syvä triggeröityminen saamatta. Niin. Tilasta tuli melkoisen turvaton sillä hetkellä. Mä luulen, että tuossa saattaa olla kuule sellainenkin selitys, että Valtaoja on 70. Mm. Tämä maailma on muuttunut suht nopeasti nyt tässä viimeisen 10 vuoden aikana, mitä tulee tuohon sensitiivisyyteen. Niin kuka tiesi, hän ihan ilman sarvia ja hampaita, niin halusi vaan nostaa esiin sen, että sanaa voi käyttää rasistisesti tai sitten se voi olla jonkin sortin jäänne jossain Peppikirjassa. Mm-hmm. No kyllä noinkin tietysti. Se vaan, että jos hän ei olisi käyttänyt sitä sanaa, me tuskin keskusteltaisiin tästä nyt näin intohimoisesti. Koska se, mikä iltsikoiden otsikoissa näyttää aina kurjan raflaavalta, niin sehän on se, mikä aiheuttaa sitten tämän myrskyn vesilasissa. Musta tuntuu, että suuri suomalainen yleisö pääsi tässä nyt ensimmäistä kertaa kosketuksiin woke-ideologian kanssa sellaisella tavalla, joka saattaa olla silmiä avaavaa. Joo. Ja kyseessä on aika aggressiivisesti etenevä homma, mikä tuossa nyt ei jäänyt epäselväksi, että aika monen niin kuin hyökkäys sieltä tulee. Kyllä, ja sitten niin kuin ihmiset Twitterissä ties kertoo, että tämä jakoi kansan kahtia. Sitten mä rupesin miettimään, että kahtia, siis 50-50 kahtia, niinkö? Niin itselle tuli sellainen hantsi, että kyllä se taisi jakaa sen silleen 2/98 kahtia. Joo, mä luulen kanssa, että kun pizzassakin on reunat, niin se voi olla, että ne pizzareunat ei muodosta yli 10% sit itse pizzasta. Ei ehkä. Mutta se, mikä oli hämmentävää, oli se, että nyt sitten Valtaojaa vedettiin tässä kölin alta varmaan niin kuin sen takia, että se tunnekuoho oli aikamoinen. Mä oon itse lukenut kaikki Eskon kirjat, miinus ne pari kirjaa, mitkä se on tehnyt sen papin kanssa. Ja just oli sanomassa. Mä en jumalauta niitä, mä en lue. mutta muuten, niin mulla on pitkä Esko. Ja mun täytyy sanoa, että jos mua joku valtaa ärsyttää, niin se on tämä maailmanparannusmentaliteetti ja tämä vasemmistolaisuus, mikä tässä kemiläisessä kaverissa on. Niin hän on leimallisesti erittäinkin hyvissä. Joo. Eikä oikein niinku sellaiseen niinku rasistileimaan niinku sovellu. Kun mä oon niinku sitä mieltä, että tavallaan sairaanhoitajienkin pitäisi olla provisiopalkalla duunissa, ja itse uskon syntiseen kapitalismiin, niin mun on aina vaikeuksia välillä sitten yhdistää tuota johtoja Valtaojan kanssa, mutta ilmeisesti hänkin on nyt sitten rasistisen kärsimyskuvaston ylläpitäjä, koska hän osallistuu nenäpäivään. Aivan varmasti, mutta eiköhän siihen ole syyllisiä kaikki valkoihoiset ihan lähtökohtaisesti. Niin. Haluatko näyttää sieltä vielä klippiä? Joo, otetaan itse asiassa vielä toi toinen, joka siis todella yllätti itselleni tyyli
kahvit rinnuksille -tyyppinen juttu, eli otetaan täältä vähän myöhemmin tällainen pätkä vielä, katsotaan, saadaan äänikin vielä kuulla. Minä olisi mitään muuta, kun sitä kritisoidaan, vaan niitä, jotka yrittää tehdä. No, kirjoituksia, joita luin, mitä olet kirjoittanut. Mutta nyt me ollaan tässä. Puhutaan vielä antirasismista, joka on sellainen, meistä haluaa. Mä luulin, että se oli toi kohta. Mä oon pahallani. Mä en jaksa ruveta nyt kelaa tätä uudestaan, mutta siis siinä sanotaan, tämä Esko sanoo, että olen nenäpäivässä, viime perjantaina oli nenäpäivässä, että olen tässä jotain yrittänyt tehdä tälle rasismin vastaiselle työlle ja puolustaa heikkoja, johon sitten ladataan suoraan täyslaidallinen. Sitä ei sitten lasketakaan. Ei, kun se on kärsimyskuvaston ylläpitoa, joka on ongelma. Niin, tämähän on taas semmoinen mielipide, mikä on keksitty viimeisen vuoden kahden aikana. Sitä ennen Ebrahimi itsekin on ollut nenäpäivässä mukana Ylen toimittajan roolissa, semmoisia kuvia, missä hänellä on se. Että tämä kertoo tästä liikkeen nopeudesta, että miten tämä jatkuvasti atomisoi ja nakertaa itse itseään niin kuin sisältäpäin. Että koko ajan tulee uusia sääntöjä. Entistä puritaanimpia vaatimuksia siitä, että mitä sanoja saa käyttää ja mikä asia on ongelmallista. Joo, ja se tuohon liittyen vielä tuohon nenäpäivään tähän koko Ylen ongelmaan. Et nyt kun Sannikan tuottajaa haastateltiin lehdessä, niin hän ties kertoo, että tätä harkittiin ihan kylmäviileesti tätä, että päätetään näyttää tämä haastattelu juuri tällaisena, kun se tuli kaikkinen niin sanoineen. Eli se on niin kuin harkittu juttu. Ja nyt mä voisin kuvitella, että yleensä, niin siellä jossain vaiheessa niin kuin kantapäät napsattaa yhteen, kun isosta huoneesta soitetaan, että nyt jumalauta joku roti tähän, niin jännä juttu on se, että tosiaan, mikä Ebrahim, miten se sanotaan se nimi? Niin, jotenkin sille. hänkin on Ylen toimittaja, niin jos hän kritisoi tätä nenäpäivää, että se on rasistinen, niin tässä on mielenkiintoisesti niin kuin Ylen sisällä tässä on niin kuin monta ristiriitaista asiaa. No, jos me ajatellaan, että niin kuin woke-ideologiassa keskeistään rikkoa ja luoda vastakkainasetteluita, niin sitä siedetään hirveän paljon sen takia, että Yleisradiokin on aika kallellaan siihen suuntaan nykyään. Ja se ehkä näkyy just siinä, miten toi valtaaja jäi vähän niin kuin yksin, että Sannikka, joka olisi pahallaan tietenkin siitä, että vieraille tuli paha mieli, niin kuitenkin ehkä sitten vähän tietyllä tavalla symppasi tätä kollegaansa ja sanoi, että jos tarvitset apua tässä tilanteessa, niin olen tukenasi ja näin edelleen. Niin valtaajalla oli ilmeisesti jäänyt vähän paha mieli siitä, että hän koki, että hänet niin kuin tuotiin sinne vähän ansaan häpäistäväksi ja anteeksi pyyntöä ei ole kuulunut, olisi ehkä paikallaan ja näin edelleen. Niin toi Ylen positio on kyllä aika mielenkiintoinen. No mähän sitten ensimmäisenä tietenkin syöksyn Twitteriin tekemään parodiaa tästä asiasta. Katsotaan, saadaanko se tuohon. Kirjoitin, että tähtitieteilijä Esko Valtaaja sortui vihapuheeseen Ylellä. Toimittaja Renas Ebrahimi puolusti vimmaisesti oikeita mielipiteitä. Katsojat saavat päättää, kumpi oli rasistisempi, kaljumies vai ruskeatukkainen nainen. Ja woke-ideologian tulevaisuus on Suomessa hyvä, sillä se on saanut joukkueensa rohkeimmat ajattelijat, joilla on eniten omia mielipiteitä. Ilta-Sanomat nyt sitten nosti tämän juttuunsa, ymmärtämättä tätä sarkasmia. No niin. No se ja on, kun silintäripäinen mies sitä sanoo, niin pakko se uskoa, sä olet pahis. Joo, siinä oli, että nyt joidenkin mielestä N-sanan käyttö oli vihapuhetta ja sitten oli siinä. Ja sitten rupesi tulemaan viestejä siitä, että oottekohan te nyt ihan hiffannut tämä oikein päin. Ja paljon tuli myös ihmisiä, jotka tuli haukkumaan mua tähän ketjuun, ja mä sain sitten ihan hyvät naurut. Joo. Oli niin kuin paholaisen asianajajana tässä. No sitten seuraavana päivänä mä päätin vähän avata, että mitä mä niin kuin ton koko woke-ideologian näen, ja siitä tuli sitten vähän pidempi ketju. Mä olin kävelyllä, ja sitten aloin siinä naputtelemaan. Totta kai. Niin nämä nyt on asiat, mitä me ollaan ehkä keskusteltu tässä ohjelmassa aikaisemminkin, mutta mä kirjoitin, että se on melko myrkyllinen kokoelma uusmarksilaisia identiteettipoliittisia kumousoppeja. Woukkia määrittelee postmoderni versio luokkavihasta, jossa kokonaiset ryhmät määritellään sortajiksi riippumatta siitä, mitä ryhmään kuuluva yksilö ajattelee tai tekee. Kohtelu varataan valkoihoisille miehille ja heteroille, josta rakentuu Woukin ensisijainen viholliskuva. Woke ei pyri johdonmukaisuuteen tai totuuteen, vaan valtaan ja selätysvoittoon. Sen ytimessä on ajatus eri säännöistä eri ryhmille, mikä tekee siitä tasa-arvon vastaisen ja eriarvoisuutta tavoittelevan liikehdinnän. Se tavoittelee alistumista alistamisen avulla. Tästä tuli lopulta noin 20 twiittiä pitkä ketju, käykää katsomassa Twitterissä, jos haluatte lukea sen loppuun. Mutta tämä ehkä sitten osui sillä tavalla hermoon, että Twitter on nyt soinut tässä aika lujaa. Okei, hyvä.
Ja mulle pisti silmään se, että kun tämä tuli nyt tämä kohu, niin aika usein paikalle tulee ensimmäisenä ihmiset, jotka vaatii valtaajan känselloimista, tämmöiset hahmot, jotka siis tukee tätä woke-ideologiaa, niin he oli vähän niin kuin hiljaa. Että ihan kun siinä olisi tapahtunut joku sellainen juttu, että ehkä hekin näki, että nyt ei mennyt kovin hyvin tämä Renasin hyökkäys. Mm. Niin, mä en ihan tarkalleen tiedä, että miten paljon hän ties valtaojan. Hän sanoo tässä, että joo, olen lukenut jotain tekstejä ja olen nähnyt jotain, mistä en pitänyt, mutta onko tässä niinku kuitenkin vain enemmän se, että koska syyllinen on päätetty jo, se on se vanha valkoinen äijä, joka istuu vieressä, niin nyt vaan sitten etsitään ne sopivat aseet, millä häntä voi heittää. Niin, vaan olisiko se, että kun se woke tavallaan ilmenee tosi muodossaan ilman suodattimia, niin se ei vaan näytä kovin hyvältä. Ja ihmiset, jotka sitä kannattaa, niin itsekin hetkeksi pysähtyy miettimään, että tästä nyt saattaa tulla niin kuin, tästä saattaa tulla turpaa itselle, jos nyt lähtee liehuen puolustamaan sitä. Että se, mikä tässä asetelmassa on niin kuin olennaista, on huomata se, että suomalaiset arvostaa meritokratiaa. Eli sitä, kun joku on professori oman työnsä ja lahjakkuutensa ansiosta, niin sitä kunnioitetaan. Joku on 70-vuotias, niin sitä kunnioitetaan. Joku on maltillinen, niin suomalaiset arvostaa sellaista. Ja nyt tässä on sitten vastakohtana ihminen, joka hyökkää kyselemättä päälle, tekee villejä oletuksia, maalaa toisen ihmisen rasistiseen kulmaan. Mm. Niin se ei niin kuin näytä saavan yleistä hyväksyntää. Joo, ja sinänsä ironista, että suomalaiset on myös taipuvaisia antamaan toisille tilaa. Ja tällaiset tunnekuohuthan meillä, kun on niin harvinaisia, varsinkin julkisessa sanassa, siis tämän kaltaiset tunnekuohut, ehkä suomalainen vähän niin kuin kääntää katsensa omiin varpaisiin mieluummin kuin, että aletaan huutokilpailuun toisen kanssa. Mutta tietyllä tavalla annetaan myös tilaa sille tunnepurkaukselle. Et jos joku nyt oikein niin kuin suuttuu, niin tavallaan sillähän on oltava varmasti joku hyvä syy ja ollaan pahoilla Niin kuin tämä on se yleinen tyyli kuitenkin. Joo, kohtuutta arvostetaan aika korkealle ja kohtuuttomuutta ei niinkään. Mm. No sitten tuossa, kun mä olin tuon ketjun tehnyt, niin mä odottelin, että milloin tulee ihmiset paikalle ja alkaa naulaamaan mua ristiin. Ja yllättäen siinä kestikin sitten aika kauan, että ehdin nukkumaan yhden työunet ja muut. Siinä oli sellainen pitkä viive, mitä mä en osaa selittää. Mutta sitten alkoi tulla sitä kritiikkiä nimenomaan sieltä laidalta, joka tukee tätä woke-ideologiaa. Eli sä heräsit aamulla siihen, että olet Barabbas, Golgatalla Jeesuksen vieressä, Eskon kanssa siellä roikutte. Ja sitten... Ei niinkään. Tämä on nyt taas tämä pizza-homma, eli pizzan reunat ja se itse pizza siinä keskellä, Noniin. Sitä kritiikki rupesi tulemaan. Ja musta se oli aika mielenkiintoista, että kun tuolla tavalla argumentoi, se on olla eri mieltä, mutta että lähtökohtaisesti argumentoi kuitenkin, niin se kritiikki jakaantui oikeastaan siihen, nämä niin kuin argumenttivirheitä, että vedotaan puhujan ihonväri tai persoona, että siellä setämies hössättää kumma niin. Juttu, että valkoihoinen hetero kokee olonsa uhatuksi. Mm-hmm. Tekstissä. Sanoo joku varmaan valkoinen hetero, mä voisin kuvitella. Kyllä varmaan, ja tekstissä ei ole mitään sellaista, mikä niinku antaisi ilmi jotain pelkotilaa tai ylipäätään tunnetilaa. No sitten oli sellaisia, joissa sanottiin, että on keksitty uusi salaliittoteoria, tai sanottiin, että tämä olkiukko. Eli pyrittiin tavallaan mitätöimään argumentointi väittämällä, että kyseessä on jonkin sortin äärioikeistolainen salaliitto. Niin. Mikä ei sekään varsinaisesti ole argumentti, vaan tällainen yritys sivuttaa se keskustelu. No, kun tämähän on koko pointti, että tuossakin näkee, niin kuin Valtaojakin sanoi tuossa haastattelussa, että on eri asia saada jonkun ääni kuuluviin, kuin vaimentaa toinen. Ja sehän, me ollaan nyt 100 kertaa tästä tietysti puhuttu näissä reilussa 300 jaksossa tästä ideologiasta, mutta kun mulla oli sama fiilis, mä puhuin silloin siitä, kun oli tämä transurheilijakohu olympialaisten aikaan, ja silloin tuonne omaan trediin tuli erinäköistä ihmistä niin kuin miekkailemaan siitä, niin kyllä mun niin kuin kuva oli siis vahvasti se, että ei ne mitään keskustelua halua, ne haluaisi pidä turpas kiinni, ja siis se keskustelu on loputtava, koska ei se kestä mitään kriittistä tarkastelua toi, ja mun täytyy sanoa, siis mä olisin toivonut, nyt, että nämä molemmat osapuolet olisivat olleet silleen meritoituneita tai niin kuin kyvykkäitä keskustelijoita, koska se olisi ollut ihan makea nähdä, jos siinä olisi ollut niin kuin äly mukana siinä keskustelussa. Niin, toi oli enemmän nyt tämmöistä liturgian toistelua. Musta tuntuu, että siinä ei esitetty niin kuin tämän
rodullistetun ihmisen toimesta juurikaan omia ajatuksia, vaan se oli sellaista tietynlaista pseudouskonnollista hölinää alusta loppuun. Niin. Mutta semmoinen ajatus mulla tuli, että kun woke-porukoissa usein ajatellaan, että on semmoista kollektiivista syyllisyyttä esimerkiksi kolonialistisesta historiasta. Eli tavallaan kaikki, jotka edustaa länsimaita, niin kantaa jonkin sortin syyllisyyttä, jota pitäisi nyt sitten hyvittää esimerkiksi positiivisen syrjinnän keino. Okay. Niin kun nämä säännöt on niin kauhean sisäisesti ristiriitaisia ja eriarvoistavia, koska heiltä ei sitten itseltään oleteta minkään sortin vastaavanlaista kollektiivisuutta, esimerkiksi kollektiivista kiitollisuutta. Mä en usko kollektiiviseen syyllisyyteen, enkä kollektiiviseen kiitollisuuteen, mutta jos vaaditaan kollektiivista syyllisyyttä, niin miten se olisi kollektiivinen kiitollisuus siitä, että mitä kaikkea esimerkiksi on saanut suomalaiselta yhteiskunnalta? Ketkä? Me kaikki. Peruskoulun käyneet, niinkö? No esimerkiksi sellaiset niin. Vihaiset ihmiset, jotka menee syyttämään Suomeen rasistiseksi maaksi jonnekin telkkariin. Niin. Jotka on täynnä pyhää vihaa siitä, kuinka paska maa tämä on. Joo. Vai olis... Kun... Tässä on osaltaan myös sit sellainen juttu, että miten paljon hän joutuu näyttelemään tätä kuvastoa. Eli nyt kun tämä reaktio esimerkiksi N-sanan käyttöön, että en voi uskoa tätä, että olen tässä turvattomassa tilassa, niin tämähän on niinku suoraan esitteestä tämä teksti. Tämähän on suomen kielelle käännetty sitä samaa jorinaa, mitä me ollaan nähty noilta Amerikan kampuksilta ja kaikilta videoilta, missä on Weinsteinit ja nämä yrittää pitää tätä luentoa. Niin, toi on niinku osaltaan myös niinku harjoitellut vuorosanat. Se on niinku automatisoitu niin. Prosessi, joo. Joka tulee ulos siinä liturgiana. Kyllä. Et kuinka reagoidaan, kuinka tämä taklataan tämä tilanne. Ja sitten väitetään, että on itselleen turvaton tila, vaikka itse on ehkä sen turvattomuuden lähde. Hän puhuu jostain, käytti vaihtokonditioanalyysiä, että jos hän löysi. Mm. Mikä, niin kuin tavallaan, niin kuin jos ajatellaan, että kuka siinä nyt on aggressiivinen, niin sehän nyt on sitten kaikille selvä. Mä vaan toivoisin, nyt kun tässä on minuuttiaikaa vielä tätä lähetystä jäljellä, että ihmiset ei niin kuin tällaista kohdatessaan niin jotenkin hyväksyisi tätä tai katsoisi muualle, koska siis jos tämä menee silleen, että mun argumentti on se, että mä suutun siitä, mitä sä edustat tai olet ihan lähtökohtaisesti, ja mä haluan, että sä teet niin kuin mä sanon, ja jos sä teet niin kuin mä sanon, mä suutun, se on narsistista käyttäytymistä. Se on oikeasti narsistista käyttäytymistä. Niin miten vitus me voidaan katsoa, anteeksi? Siihen pitäisi vaan sanoa, että pahoittele, mutta ei käy. Niin. Ei käy. Että tässä ei nyt hypitä sun tunneoikkujen perässä, vaan tässä ollaan johdonmukaisia ja käydään järkevää kyllä. Keskustelua. Ja kaikille sama. Mä sanoin itse, että noi ihmiset, jotka on tuohon woke-uskontoon vähän niin kuin haksahtanut, niin on vähän kuin verkostomarkkinointiin haksahtaneet ihmisiä. Heitä kohtaa ei mun mielestä tarvitse olla vihanen, vaan pitää ymmärtää se, että he itsekin luulee edustamansa hyvää asiaa, eivätkä ehkä niin kuin näe, kuinka ideologiset linssit heillä on laseilla. Et siinä mielessä mä toivon, että tämä Ebrahimi tietyllä tavalla selviää tästä kivityksestä myös itsekin. Tarvitaan eheytyskursseja. Mä voin alkaa vetää niitä. Kuningas on kuollut. Kauan aikaa kuningas.